Puhutaan tänään vähän korvakuulon treenaamisesta. Soitan alkuun esimerkin tommosen taustan päälle, jossa mikään sointu ei liity edelliseen mitenkään. Ja sit kun on soittanut, niin selitän, että miten mä onnistun sooloilemaan taustaa, missä soinnuissa ei ole mitään järkeä. Sitten katsotaan vähän, että miten sä voit kehittää omaa korvakuuloa paremmaksi ja mitä eri tapoja on sooloilla tämmöisten sointukiertojen päälle. Puhutaan tänään vähän siitä, miten improvisoidaan sointukiertojen päälle, joissa ne soinnut ei välttämättä liity toisiinsa mitenkään. Tää on tämmönen YouTubesta löytynyt taustanauha Random Chords-nimiseltä kanavalta. Latasin sen tuohon Abletoniin, että en näe niitä sointuja, koska siinä videossa ne soinnut lukee. Ja yleensä harjoittelen tätä vaan silmät kiinni, niin kuin äskenkin tuossa esimerkissä tein. Ja pari tapaa, miten on mahdollista soittaa tämmöiseen taustaan, mistä ei tunne sointuja. Ensimmäinen niistä on se, että aina kun soitat sen äänen, kun sointu vaihtuu, niin koita tunnistaa, että miten se liittyy siihen sointuun. Jos heti kuulet, että se ääni on jotenkin riitainen, niin sitten voit siirtää sitä puolikkaalla tai yhdellä nauhalla ylöspäin tai alaspäin. Eli puolikkaalla sävelaskeleella, alas tai ylös. Ja silloin se yleensä sopii siihen alla olevaan sointuun jotenkin. Seuraava vaihe on tunnistaa, että mikä intervalli se on sille soinnulle. Eli tämä on yksi tapa. Jos kuulet vaikka saman tien, että tämä on tämän soinnun 5. ääni tai tämän soinnun 4. ääni, niin sitten sulla on mahdollista mennä asteikkoa pitkin esimerkiksi alaspäin ja etsiä se soinnun perusääni ja lähteä rakentamaan siitä jotain kuviota, mikä on sulle ennestään tuttu. Toinen tapa on se, että kuuntelet, pitääkö sun liikkua ylöspäin tai alaspäin, kokonainen vai puolikas sävelaskel. Eli se, että oppii tunnistamaan, kuinka suuria hyppyjä voi alkaa tekemään siihen soinnun päälle, niin se on erittäin hyödyllinen tapa harjoitella improvisointia. Jos pohjalla oleva sointu on vaikka tämmönen C-7 ja soitat siihen tommosen äänen päälle, eli sulla on siellä tommonen D-sävel päällimmäisenä, niin sitten alat vaan kokeilemaan ja tää menee aluksi helposti pieleen ja koko idea onkin se, että sä etit niitä oikeita ja vääriä ääniä ja tunnistat milloin se ääni kuulostaa huonolta ja milloin se kuulostaa hyvältä. Eli tästä voit nyt lähteä vaikka puolikkaan ylöspäin ja todeta, että okei, se ei kauhean hyvin sovi tuohon sointuun. Entä jos liikunkin kokonaisen sävelaskeleen, eli 2 nauhaa. No sehän itse asiassa sopii tohon aika hienosti tohon soinnun päälle. Ja sitten voit kokeilla liikkua samalla tavalla alaspäin. Eli jos tossa on tuo D-nuotti ensimmäisenä,
Voit kokeilla mennä puolikkaan alaspäin ja todeta, että tääkään ei ole hirveän hyvän kuuloinen nuotti. Eli aika riitainen sävel on tuo. Sitten otat taas ton D-äänen ja kokeilet liikkua 2 nauhaa alaspäin. Ja nyt voidaan todeta, että tuo sopii tuohon sointuun vähän paremmin, koska se ääni on C, niin se sopii tuohon C-maiseiskaan paremmin kuin sis. Vaikka tuolla onkin tuo viereinen nuotti tuossa soinnussa. Eli ideana on aina tunnistaa, että sopiiko se sun nuotti siihen sointuun tosi hyvin vai aika hyvin vai huonosti. Eli on olemassa parempia ja huonompia vaihtoehtoja. Ja kun soittaa hitaasti ja aina kun sointu vaihtuu, niin pitää jonkun nuotin siinä soimassa, niin silloin on mahdollista tunnistaa, että sopiiko se sun soittama nuotti siihen sointuun hyvin vai aika hyvin vai tosi huonosti. Ja koko tämän homman, koko tämän improvisoimisen ideana on kehittää sitä korvakuuloa tekemällä näitä virheitä ja kokeilemalla, että mikä asteikon sävel sopii minkäkin soinnun päälle. Ja ihan tuossa alun esimerkissäkin osassa soinnuista mulla herpaantui keskittyminen ja osassa soinnuista en välttämättä löytänyt samaan tien sitä soinnun pohjasäveltä tai kuuntelin jotenkin väärin suhteessa siihen edelliseen sointuun, että mitä nyt tapahtuu. Se on ihan ok, se on kaikki osa sitä harjoittelemista ja tämmöinen tausta, missä on pelkästään toisiinsa liittymättömiä sointuja, on vaikein mahdollinen tapa reenata tätä. Eli jos tää tuntuu tosi haastavalta, niin ota joku tuttu biisi ja kokeile alkaa siihen hakemaan noita nuotteja ihan sillä tavalla, että et tiedä mitä asteikkoa pitäisi soittaa, vaan laitat vaan sormen jollekin kielelle johonkin väliin ja lähdet siirtämään sitä ja kuuntelemaan, että että mistä ne sen biisin asteikon sävelet löytyy ja käytät sitä korvaa apuna ja harjoittelet, soitat niitä vääriä välejä niin kauan, että ne löytyy ne kaikki oikeat nuotit. Sitten kun ne oikeat nuotit löytyy, improvisoit niillä ja sitten voit siirtyä seuraavaan biisiin. Eli kun se alkaa tuntumaan helpolta tai tylsistyt siihen nykyiseen biisiin, niin aloitat saman jutun alusta. Eli otat toisen kappaleen ja alat siihen vaan vaikka yhdellä kielellä etsimään ne kaikki nuotit päälle. Sillä tavalla sä saat kehitettyä sitä sun korvakuulolta soittamista ja improvisoimista ja melodioiden löytämistä. Ja ihan semmonen, että levyltä koittaa opetella kuuntelemalla jotain kitarasooloja on myös todella hyvä tapa kehittää sitä sun korvakuuloa. Eli älä aina luota pelkästään tabulatuureihin, varsinkin kun niitä pystyy kuka tahansa nettiin julkaista, niin osa niistä saattaa olla jopa väärin. Eli hyödyllisempää on käyttää sitä sun omaa korvaa niiden soolojen ja melodioiden etsimiseen. Vaikka siinäkin saattaa tulla virheitä, niin se silti kehittää sitä sun kuuloa koko ajan eteenpäin. Ja niin kuin aina, niin kiitos kun katoit videon loppuun. Ja jos haluat jeesata mua, niin tuosta alapuolelta voi tilata kanava ja painaa sitä peukkua. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!